Oi moro! Otatko videota? Joo, koko ajan. Sieltä! Koska pääseekö vielä? Älä no, aika väsytty. Tää on alaspäin. Tää on alaspäin. No vähän no, liian vitu hulluus. Noin tulko ne pois. Mua pelottaa. Lähtee kenkään alas! Lähtikö? Ei mut siis. Melkein. Noin tulko. Hei! Tästä porilaista hullu, että ei voita mikään! Oma, tää on länsi pori. Länsi, motha fucking pori, mitäs?